Joo. Eli huomenta vaan, eli justiin tulin tähän, tai heräsin tuossa hetki sitten ja ajattelin, että keittelin kahvit ja että nyt voisi juoda aamusumppia. Joo. Joo, ja sitten kun huomasin, että aurinkokin paistaa hienosti tuossa partsilla, niin sitten mä ajattelin, että jos joisi siinä sitä kahvia ja nauttisi tuosta kahvista tässä parvekkeella. Täällä se aurinko nyt paistaa tuohon parvekkeelle jonkun verran ja nauttia siinä se hieno sumppi, kun täällä se sieltä se paistelee se arska sitten, että ei. Joo, sieltä se tulee se aurinkopalo ja tässä sitten nautitaan tässä partsilla olosta ja tällaista, eli joo. Eli otetaan tästä sitten. Tästä sitten sumppia naamariin ja tästä se lähtee tää, eli vappu keskiviikko sitten. Oho. Hyvät on sumpit ja tällaista, että tällä mennään, eli hyvää huomenta vaan, eli tuli kyllä nukuttua jonkun verran, vaikka mä sinne yli 3 asti valvoin, eli puoliksi se nyt 3:30, kun mä sain videon valmiiksi, eli se meni sitten, eli se oli 3:30, kun se oli valmis, niin sinne asti tuli valvottua ja nyt herättiin tuossa vähän jälkeen 9 taas, että samalla lailla tuli valvottua melkein kuin tuossa viime viikonloppunakin, että tuli ihan mukavasti valvottua. Joo, tästä polkastaan tää aamukäynti, eli kahvivoimalla aamulla mennään ja nautitaan tästä auringosta tässä parvekkeella ja näin, ei oo skrapulaa eikä mitään, että ihan hyvä olo, että onneksi ei tullut hirveesti otettua mitään, että ei oo sitä krapulaa, ettei menisi tää keskiviikko menisi ihan lörinäksi. Joo, vietetään oikein rauhallinen vappupäivä vai mikä tää nyt onkaan sitten, eli vietetään oikein rauhallista näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. That.